425 euroa. Meillä on siellä Kimi, terve! Halo, jota hallo? No halo. Mistäs päin Kimi oot? No kuule, Helsingistä. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain kaukana, no, mutta... No, täällä on huonot linjat. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä. Toi on puuhöylä. Ei ole puuhöylä. No haista vittu sit.